Kiekko huomaa, vastasi Jypin johtomaalista viime lauantain kappaleessa, ja sieltä kiekko lipuu lopulta sisään. Aleksi Salonen ampuu, ja maalin edustalta ohjaus tulee. Onko se sitten herra Erik Berlin vai Tuomas Piilman, joka kiekon ohjaa sisään sekä Berlinillä että Piilmanilla, siis täsmälleen sama maalimäärä ennen tämän päivän kamppailua. 117 maalia S-liigassa, ja todennäköisesti jommalle kummalle merkataan.